Eikä tällaista. Ei siinä tällaista. Ai niin, että se on tällaista. Juu. Se on oikein korisataan. Juu. Mä en ole noin tollasia yksityiskohtia kiinnittynytkään huomiota, mutta siis saa ympäristössä. Sovitukset. Siinä kohtaa, kun jossain kohtaa mä jähtää tähtää, niin on tarkempaa. Joo, en mä tollasta asiaa koskaan tullut vastaan. Thank you.
Joo. Joo.